Oikeassa maailmassa voin käyttää lamppuja tilan valaisuun. Mutta entäs virtuaalisissa huoneissa? Sellaisissa, joita käytetään tietokonepeleissä, arkkitehtuurihavainnekuvissa ja erilaisissa simulaattoreissa. Nuo tilathan eivät ole oikeasti olemassa, vaan ne ovat tietokoneessa rakennettuja kuvitelmia. Miten näihin digitaalisiin huoneisiin saadaan valot? Eihän sinne mitään lampua voi viedä, koska tilaa ei ole oikeasti olemassa. Valaistuksen matemaattinen mallintaminen on yksi tietokonegrafiikan keskeisistä työkaluista. Siihen on runsaasti erilaisia ratkaisuja, ja tässä videossa keskityn niistä yhteen: radiositeettimenetelmään. Siitä kerroin myös kirjassani Astu matematiikan maailmaan. Tällä videolla kerron ensin ominkätösin koodaamieni esimerkkisimulaatioiden avulla, miten radiositeettimenetelmä toimii. Videon loppuosassa pureudun syvemmin menetelmän matemaattisiin yksityiskohtiin, jotka perustuvat ihanuuksiin nimeltä matriisilasku ja avaruusgeometria. Ja vielä tähän muistutus. Tilaa Samun tiedekanava tuosta nappulasta videon alla, niin pysyt ajan tasalla matematiikan, fysiikan ja muunkin mahtavan tieteen käänteistä. Näitä asioita et muualta suomeksi kerrottuna löydä. Tarvitsemme virtuaalisen huoneen esimerkkeihimme. Piirretään seinät, katto ja lattia kuution muotoiselle tilalle. Koska huone ei oikeasti sijaitse missään, voimme animaatiopätkissä lätkäistä sen vaikka avaruuteen leijumaan. Seuraava askel on jakaa seinät pieniin osiin, esimerkiksi neliömäisiin, kylpyhuoneen kaakeleita muistuttaviin paloihin. Kutsun noita pikkuneliöitä jatkossa tilkuiksi. Seuraavaksi meidän on kyettävä valitsemaan haluamamme väri kuhunkin tilkkuun. Tässä kuvassa harmaasävyt on valittu satunnaisesti ja siksi ne ovat niin kaoottiset. Radiositeettimenetelmä on pohjimmiltaan laskukaava, joka määrittää kuhunkin tilkkuun sellaisen värisävyn, että lopputulos näyttää valaistulta huoneelta. Kaavan periaate on aika yksinkertainen. Tilkusta ulos lähtevä valoenergia koostuu kahdesta osasta. Tilkun oma säteily plus muista tilkuista saapuva valo, joka heijastuu edelleen poispäin. Tuo tilkun oma säteily on simppeli juttu. Jos tilkku on osa virtuaalista lamppua, se säteilee valoa ja muuten ei säteile. Radiositeettimenetelmän varsinainen juju tuleekin siitä toisesta osasta, eli heijastuvasta valosta. Laskeaksemme tästä tilkusta ulos heijastuvan valon, meidän täytyy tietää kaikista muista tilkuista, esimerkiksi tästä tuonne ensimmäiseen tilkkuun sisään saapuvan valon määrä. Se riippuu tilkkujen välisestä etäisyydestä ja siitä, missä kulmassa ne näkevät toisensa. Myöhemmin videolla käymme nämä geometriset laskut tarkasti läpi. Tänne saapuvan valon määrään vaikuttaa tietysti sekin, kuinka paljon tästä tilkusta lähtee valoa ulos, eli kuinka vaalea tämä on. Mutta sen laskemiseksi meidän tulisi puolestaan tietää, kuinka paljon valoa tämä tilkku lähettää tuonne päin. Tämän muna vai kana -tyyppisen ongelman takia meidän täytyy rakentaa yhtälöryhmä, josta kaikkien virtuaalihuoneessa olevien tilkkujen vaaleus ratkaistaan samanaikaisesti. Jaetaan kukin virtuaalisen huoneen seinämä 48 × 48 tilkkuun. Tässä tilkut on väritetty satunnaisilla harmaasävyillä. Valitaan sitten pyöreällä alueella katossa olevat tilkut kuuluviksi lamppuun. Ratkaistaan radiositeettiyhtälö, jolloin saamme tällaiset sävyt. Voimme lisätä väliseinän huoneeseen, jolloin näemme radiositeettimenetelmälle tyypillisen pehmeän varjon. Laitetaan vielä hitunen väriä seiniin ja lisätään lamppuja. Mitäs tykkäät? Eikö tullutkin ihan kivan ja aidon näköinen valaistus? Radiositeettiyhtälön muodostamiseksi laskin esiin tiedon siitä, miten paljon eri tilkuista saapuu valoa toisiin tilkkuihin. Näissä kuvissa keltaisella merkittyyn tilkkuun saapuvan valon määrä näkyy muiden tilkkujen vaaleuksina. Huomaa, että
keltaisen kanssa samalla seinällä olevat muut tilkut ovat ihan mustia. Eli niistä ei tule suoraan sivulle yhtään valoa. Nämä kuvat näyttävät itse asiassa ihan siltä, kuin keltainen tilkku valaisisi huonetta. Tätä symmetriaa tilkusta toiseen kulkevan, lähtevän ja saapuvan valon välillä voimmekin käyttää hyödyksi radiositeettiyhtälön johtamisessa. Nyt alkaa tämän videon matemaattinen osuus. Kun laskin läpi kaikkia yksityiskohtia, minulle paljastui, että tämä radiositeetti-asia onkin mutkikkaampi kuin aluksi olin kuvitellut. Joten, hyvät katsojat, pitäkää kiinni hatuistanne. Nyt syöksymme vauhdilla halki matematiikan maailman. Tilkkujen värien laskemiseen tarvitaan radiositeettiyhtälöryhmä, joka sisältää geometrisia muotokertoimia. Jos yhtälöryhmät ja matriisilaskenta eivät ole sinulle tuttuja, suosittelen katsomaan ensin videoni Matematiikan ihmeitä, matriisilasku. Laitan linkin tähän ruutuun ja myös tuonne alle videon selostukseen. Nyt vaikka tilkusta 1 ulos lähtevä valoenergia on radiositeetti kertaa pinta-ala. Radiositeetti on siis wattia per neliömetri. Ja tämä koostuu siis 2 osasta. Ensinnäkin, jos tilkku 1 on osa lamppua, niin sieltä tulee tommonen määrä valoa ulos. Tietenkin E1 voi olla 0, jos tilkku 1 ei ole osa lamppua. Ja sitten meillä on muiden tilkkujen vaikutus. Tässä on myös ρ1, joka on prosenttiosuus, joka sisään tulevasta valosta heijastuu ulos. Se on vähän niin kuin, että kuinka mattapintainen tai kiiltävä toi tilkku 1 on. Ja ensin tähän tulee hieman hassusti nyt ton tilkun 1 teho ja kuinka paljon tilkusta 1 näkyy tilkkuun 1. No toi oikeastaan on 0, mutta kirjoitetaan se nyt tuohon näkyviin kuitenkin täydellisyyden nimissä. Sitten meillä on ρ1 B2A2, eli tilkusta 2 ulos lähtevä valoenergia. Ja sitten geometrinen muotokerro, että kuinka paljon tilkusta 2 menee tilkkuun 1 valoa, kuinka se sinne näkyy. Ja näin jatketaan summaamista yli kaikkien tilkkujen, jolloin päädytään sitten loppujen lopuksi tuonne tilkkuun numero n, bn, an, ja sitten siinä on geometrinen muotokerroin, kuinka paljon tilkusta n näkyy tilkkuun 1. No nyt aikaisemmin nähtiin, että tässä vallitsi tämmöinen symmetria. Se tilkkuun saapuvan valon määrä muista tilkuista kuvana näytti ihan samalta kuin tilkku itse olisi lamppu ja valaisisi muita. Matemaattisesti se itse asiassa tarkoittaa sitä, että AI F Iltä Jille on yhtä suurta kuin AJ F Jiltä Ille. Ja nyt itse asiassa meidän laskuissa jopa nämä AI ja AJ on kaikki vaan D toiseen, että ne on samoja, että ette oikeastaan siitäkään välittää. Mutta kun me käytetään tätä symmetriaa tuolla kaavassa, niin saadaankin näin, että B1 on E1 plus ρ1 F ykköseltä ykköseen plus ρ1 F ykköseltä kakkoseen plus ρ1 F ykköseltä kolmoseen ja niin eteenpäin aina tonne viimeiseen asti. 1 F ykkösestä n. Ja samoin voidaan laskea esimerkiksi B2. Tilkun 2 radiositeetti on se, että kuinka paljon sieltä lähtee per pinta-ala tehoa ulos. Plus sitten tässä on ρ2 F kakkoselta ykköseen plus ρ2 F kakkoselta kakkoseen plus ρ2 F kakkoselta kolmoseen plus ja näin. Ja viimeisenä taas täällä ρ2 ja F kakkoselta n. Ja näitä yhtälöitä sitten on peräti n kappaletta, jokaiselle tilkulle omansa. Saadaan vielä tää viimeinenkin. ρn F nltä ykköseen plus ρn nltä kakkoseen plus ρn nltä kolmoseen plus ja näin eteenpäin. Ja vielä viimeisenä tonne ρn F nltä nlle. Tässä on radiositeettiyhtälöryhmä ja se me kirjoitetaan matriisimuodossa näin, että me laitetaan
Ja lopuksi voidaan sitten ratkaista B tällä tavalla. B-vektori on identiteettimatriisi miinus A käänteismatriisi ja kerrotaan sillä E-vektoria. Tämä on radiositeettiyhtälö, joka me halutaan ratkaista. Nyt kun on saatu tämä radiositeettiyhtälöryhmä kirjoitettua matriisimuodossa, niin enää puuttuukin noiden F-kertoimien laskenta. Noin F-iltä F-jille geometriset muotokertoimet, ne määritellään tällaisella kaavalla. Ja tämä on nyt pikkusen monimutkainen. Katsotaanpas mitä osia tässä kaavassa on. Kyseessä on siis se osuus tilkusta PJ lähtevästä valosta, joka saapuu tilkkuun PI. Tässä on nyt integraalisen lähtötilkun PJ yli, ja myöskin jaetaan sen tilkun pinta-alalta on keskiarvoton lähtevän tilkun PJ yli. Lisäksi integroidaan tämän tilkun PI yli, johon se valo saapuu. Sitten on tämmöinen näkyvyyskerroin, jota kohta katsotaan tarkemmin. Sitten on kosinit heetta J, kosinit heetta I, kumpaankin tilkkuun liittyvät kulmat ja kosinit. Piillä jakaminen ja R toiseen jakaminen. Mistä nämä kaikki tulee, se katsotaan seuraavaksi läpi. Ja esimerkin vuoksi otetaan tämmöinen hyvin karkea tilkkujako, 2 kertaa 2 tilkkua kullakin seinällä. Tuossa numeroidaan 1–4 takaseinä. Katto ja lattia myös numeroidaan, kumpikin sivuseinä, ja myös etuseinä numeroidaan sitten, että 24 asti menee numerointi. Mä en vaan pidä näkyviin niitä etuseinän tilkkuja, koska muuten me ei nähtäisi tuonne huoneeseen sisään laisinkaan. Eli 24 tilkkua, joten meidän muotokerroin matriisi F on kokoa 24 kertaa 24. Sinne pitäisi koota kaikki tämmöiset tilkulta toiselle systemaattisesti, miten ne geometrisesti näkevät toisensa, ja se kaavahan me äsken nähtiin, että miten se lasketaan. Mutta tehdään ensin kaikki helpot tästä matriisista. Nimittäin esimerkiksi tällä seinustalla, missä on tilkut 17–20, ne geometriset muotokertoimet on kaikki nollia, koska nämä tilkut on samassa tasossa, näkevät toisensa ikään kuin vain täydellisesti sivusta, yhtään valoa ei niiden välillä liiku, joten saadaan muotokertoimet 0 tänne riveistä 17–20 ja sarakkeet 17–20, sinne voidaan laittaa nollat. Ja vastaavasti voidaan katsoa ne kaikki muutkin seinät. Sama juttu, saadaan tämmöisiä 4×4 nolla osamatriiseja tonne. Tämä on se niin kuin tavallaan helpoin alku, millä voidaan täydentää toi F-matriisi. Sitten seuraavaksi helpoin tavallaan on se, että katsotaan kaikki tilkkuparit, joilla on yhteinen reuna. Se on tavallaan helppo, koska se kaava on aivan hirvittävä. Löysin tämmöistä mainiosta radiositeettikirjasta tämän kaavan, jossa joku ihana ihminen on laskenut tämän valmiiksi. Näyttää pikkusen ryppyseltä, mutta nyt kun meillä on neliön muotoisia kaikki tilkut, niin A ja B ja C on yhtä kuin D, jolloin käykin niin, että tämä on oikeastaan 0,2. Ihan riittävällä tarkkuudella, joten esimerkiksi tähän nyt riville 13 sarakkeeseen 12 tulee 0,2 ja myöskin riville 12 sarake 3 tulee 0,2. Vastaavasti esimerkiksi tämmöinen tilkkupari 7 ja 14, näin saadaan tänne sarakkeeseen 14 riville 7 ja riville 14 sarakkeeseen 7 sijoitettua 0,2. Nämä kun käydään kaikki läpi, huomataan, että sinne tänne muotokerroin matriisiin tulee 0,2 ja nyt onkin kaikki niin sanotusti helpot tehty, jotka me tälleen tiedetään vaan vähän katsomalla huonetta. Loput joudutaan sitten laskemaan pikkusen monimutkaisemmin ja katsotaan miten se käy. Otetaan vaikka nämä esimerkiksi tästä vastakkaiset tilkut 17 ja 13. Ja nyt meillä on laskettavana integraali yli kummankin tilkun. Lasketaan se numeerisesti, eli jaetaan tuommoisiin pienempiin tilkkuihin kumpikin, summaillaan niiden yli. Luotetaan siihen, että ne integroitavat funktiot ovat melkein vakioita näiden pikkuruutujen yli. Eihän ne ihan ole, mutta kysymys onkin siitä, että saadaanko tarpeeksi tarkka. Voisi jakaa vähän useampaan ruutuun sitten, jos tarvitaan enemmän tarkkuutta. No nyt ensin vaihdetaan toi integrointi tämän lähtötilkun PJ yli summaksi yli 9 pikkutilkun. Tällä ruudulla tässä tarkoitan nyt niitä pienempiä sinisiä tilkkuja siellä
Näistä summataan yli, jolloin hoituu se integraali yli tilkun PJ. Meidän pitää integroida myös tämän PI:n yli täällä näin, mutta se tehdään niin, että astutaan jokaisen pikkutilkun kautta näin ja kerätään niistä jokaisesta 9 kappaletta PJ:n pikkutilkkua, eli 81 pikkutilkkuparia lasketaan. Jonkun verran siis savottaa tässä, mutta näin on päästy kummastakin integraalista eroon. Ne on vaihdettu summiksi yli pikkuruutujen. Vähän likimäärästystä joudutaan tekemään. Ja nyt katsotaan, mikä tämä V pikkutilkulta pikkutilkulle oikein on. No se on ihan vaan näkymäkerroin. Onko siellä virtuaalisessa huoneessa jokin kohde, joka estää suoran näkyvyyden näiden kahden pikkutilkun välillä? Jos on, niin tämä näkymäkerroin on 0. Mutta jos siinä ei ole mitään välissä, niin se on 1. Ja meidän huoneessahan ei ollut mitään sisällä. Siellä ei ole mitään näköesteitä tässä meidän yksinkertaisessa kuutiohuoneessa, niin itse asiassa tässä laskussa aina nämä V on 1. Näin ollaan siis päästy siihen, että meillä on tässä tämmöinen tuplasumma. Kumpikin menee 9 pikkuruudun yli, eli 81 termiä, ja jokainen termi on tämmöinen, että siinä on 2 kosinia ja sitten jaettuna pi r toiseen. Mistäs nämä nyt oikein tulee? No toi kosini saadaan esiin piirtämällä näitä kahta pikkutilkkua yhdistävä jana keskipisteestä keskipisteeseen, merkataan sen pituutta r-llä, ja laitetaan normaalivektorit kummallekin tilkulle ja sen jälkeen katsotaan, mikä on kulma normaalivektorin ja tuon yhdistävän janan välissä. Nämä on ne kulmat, mistä otetaan ne kosinit. Ja miksi ne kosinit otetaan? No se on tämä geometrinen näkymäkerroin. Eli esimerkiksi nyt jos tuolla kaukana vasemmalla on se toinen punainen tilkku PI, joka on myös pystyasennossa ja sieltä näkee tämän PJ-tilkun, niin kuin toi harmaa näyttää, että millaisena pinta-alana tämä nyt niin kuin näkyy sinne päin. Nyt kun ruvetaan kääntämään, niin huomatkaa, että toi harmaa alue tuossa kapenee ja kapenee, koska siellä kaukana tämä sininen tilkku näkyy vinosti. Eli toi harmaa näyttää sen, että miten paljon pinta-alaa sinne päin näkyy, ja tästä kun vähän lasketaan trigonometrialla, niin huomataan, että jos tämän alkuperäisen tilkun pituus on d, niin tämä projektio tuohon suuntaan on suuruudeltaan d kertaa kosini theta j. Tässä on tämmöinen kiva pieni trigonometria-laskutehtävä sinne koteihin. Siinä on se kosini, ja itse asiassa toinen kosini menee kyllä samalla tavalla, ja pitäisi vielä selittää tämä pi ja r toiseen, mistä ne tulee. No tässähän piti laskea, että mikä osuus tuolta valosta menee tuonne punaiseen tilkkuun, ja lasketaan se tällä tavalla, että projisoidaan ensin tuohon yksikköpallon kuorelle tämä kaukana oleva tilkku. Ja tämä projisointi tapahtuu niin, että kaikki nämä sinisellä merkityt pisteet täällä jaetaan r-llä, eli tämä pinta-ala täällä jaetaan r toiseen. Tästä se r toiseen tulee tämä pinta-ala pienenee tuonne yksikköpallon kuorelle projisoitaessa. Ja sitten vielä se pi, no se tulee siitä, että me vielä projisoidaan tänne yksikkökiekolle tämä tästä reunalta, koska silleen me saadaan niin kuin kaikki tähän punaiseen tilkkuun pi tuleva valo, ikään kuin se katsotaan joka suuntaan tuonne ylöspäin, tulee tämä puolipallo tähän näin, ja katsotaan, miten se puolipallo peittyy näillä kaukana olevien tilkkujen näillä kuvioilla, ja sitten jos tämä on vähän täällä vinommassa, niin näette, että tästä tulee pienempi pinta-ala tänne näin, ja mitä enemmän tämä kulma menee kohti suoraa kulmaa, niin täältä nämä menee lähemmäs nollaa, nämä pinta-alat. Ja tosiaan se geometrinen muotokerroin katsoo, että mikä on täältä tulevan valon osuus, jolloin tämä yksikkökiekko kuvaa kaikkea valoa, ja tuossa on se osuus, joka tulee täältä, ja näin ollen tämän pinta-ala jaetaan yksikkökiekon pinta-alalla, joka on pi. Pi r toiseen ja r on 1 yksikkökiekossa, niin sen takia jaetaan piille. Aika monimutkaiseksi meni tuo laskenta lopulta. Tämän videon kanssa kävi niin, että ajattelin sen olevan nopea välityö Samun tiedekanavalle. Olinhan opettanut asian monena keväänä yliopistolla kurssillani matriisilaskennan sovelluksia. Mutta siellä se oli vain yksi mallinnusaihe monien joukossa, ja olin pikkusen oikassut mutkia koodeissani. Tätä videota valmistellessani huomasin, että jos haluan selittää valaistuslaskennan yksityiskohdat selkeästi,
minun täytyy ymmärtää ne itsekin syvemmin ja uudistaa ohjelmakoodinikin vastaamaan teoreettisia kaavoja tarkemmin. Tulin sitten kirjoittaneeksi yli 10 000 riviä MATLAB-koodia näitä simulaatioita ja havainnollistuksia varten. Oli muuten kauhea savotta. Siksi edellisen videon julkaisusta pääsi kulumaan niin pitkä aika. Pahoittelut siitä. Mutta nyt homma on siis valmis. Ja laitan tärkeimmät radiositeettikoodin pätkät GitHubiin, jotta voitte tutustua niihin ja käyttää niitä vaikka omiin valaistuslaskuihinne. Linkki koodeihin on alla videon selostuksessa. Hyödyntäisin näitä kovalla työllä kehitettyjä koodeja mieluusti enemmänkin. Joten laittakaa kommentteihin ehdotuksia, mitä haluaisitte niillä tehtävän. Tervetuloa myös GitHubiin kehittämään koodeja eteenpäin, taikka kääntämään ne Pythoniksi. Ja tehkää lisää huonekaluja, vaikka jalat tälle leijuvalle valopöydälle. Kiitos kun katsoit. Muista tilata Samun tiedekanava ja nähdään taas ensi kerralla.